Ammatti. Профессия. Ammatti. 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 Puu. Дерево. Puu. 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 Puuseppä. Столяр. Puuseppä. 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 Hitsaaja. Сварщик. Hitsaaja. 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 Hitsata. Сваривать. Hitsata. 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 Hitsaan. Hitsaat. Hän hitsaa. Hitsaamme. Hitsaatte. He hitsaavat. Auton kuljettaja. Шофер. Auton kuljettaja. Auton kuljettaja. Auton kuljettaja. Ajaa. Ехать. Водить. Ajaa. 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 Ajan. Ajat. Hän ajaa. Ajamme. Ajatte. He ajavat. Automekaanikko. Автомеханик. Automekaanikko. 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 Korjata. Чинить. Отремонтировать. Korjata. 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 Korjaan. Korjaat. Hän korjaa. Korjaamme. Korjaatte. He korjaavat. Ompelija. Портниха. Ompelija. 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 Ompelukone. Швейная машина. Ompelukone. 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 Sairaanhoitaja. Медсестра. Sairaanhoitaja. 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 Sairas. Больной. Пациент. Sairas. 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 Lääkäri. Врач. Lääkäri. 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 Lääke. Лекарство. Lääke. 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 Hieroja. Массажист. Hieroja. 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 Hieroa. Растирать. Массажировать. Hieroa. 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 Hieron. Hierot. Hän hieroo. Hieromme. Hierotte. He hierovat. Insinööri. Инженер. Insinööri. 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 Johtaja. Директор. Руководитель. Johtaja. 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 Johtaa. Руководить. Привести. Johtaa. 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 Johdan. Johdat. Hän johtaa. Johdamme. Johdatte. He johtavat. Suunnittelija. Дизайнер. Конструктор. Suunnittelija. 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 Suunnitella. Планировать. Проектировать. Suunnitella. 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 Suunnittelen. Suunnittelet. Hän suunnittelee. Suunnittelemme. Suunnittelette. He suunnittelevat. Kirjanpitäjä. Бухгалтер. Kirjanpitäjä. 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 Kirjanpito. Бухгалтерский учет. Kirjanpito. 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 Opettaja. Учитель. Opettaja. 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 Opettaa. Учить. Преподавать. Opettaa. Opettaa.
Opettaa. Opetan. Opetat. Hän opettaa. Opetamme. Opetatte. He opettavat. Myyjä. Продавец. Myyjä. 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 Myymälä. Магазин. Myymälä. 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 Talonmies. Смотритель дома. Дворник. Talonmies. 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 Talon poika. Крестьянин. Talon poika. Talon poika. Talon poika. Siivoja. Уборщик. Уборщица. Siivoja. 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 Siivoton. Грязный. Неприличный. Siivoton. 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 Rakentaja. Строитель. Rakentaja. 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 Rakentaa. Строить. Rakentaa. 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 Rakennan. Rakennat. Hän rakentaa. Rakennamme. Rakennatte. He rakentavat. Kirvesmies. Плотник. Kirvesmies. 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 Kirves. Топор. Muurari. Каменщик. Печник. Muurari. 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 Muurata. Производить кладку. Класть стены из камня или кирпича. Muurata. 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 Muuraan. Muuraat. Hän muuraa. Muuraamme. Muuraatte. He muuraavat. Sähköasentaja. Электрик. Sähköasentaja. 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 Sähkö. Электричество. Sähkö. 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 Asentaa. Устанавливать. Монтировать. Asentaa. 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 Asennan. Asennat. Hän asentaa. Asennamme. Asennatte. He asentavat.